kasveja ja mä tykkään tosi paljon viherkasveista ja kukista. Ja mä ajattelin, että mä voisin nyt esitellä tämän mun viidakon, mikä täällä meillä kotona on. Joten tää on tällaista höpöttelyä. Katsotaan, saadaanko jotain kivaa kaihina kasveista ilman, että vahingoitetaan niitä. Ja niin, tämmöistä rentoa höpöttelyä. Mulla on ollut nyt aika paljon höpöttelyvideoita, mutta mä oon nyt ollut höpöttelytuulella. Niin, toivottavasti pystyt rentoutua tämän videon parissa. Ilmajuuria.
sanoisin sellaisen vähän samannäköisen kasvin kuin tämä palmuveeka, mutta se on nimeltään raven. Ja siinä lehdet ja varret on mustia, tai todella, todella, todella tummia, niin että ne näyttää mustilta. Ainoastaan ne uudet varret on vihreitä ennen kuin ne tummuu. Se on tosi makea. Sitten hän kasvatti tällaisia uusia varsia. Nämä on ihan söpöjä ja hyvin voivia nyt. Ainoa, että nämä on vähän tönkön näköisiä nämä vanhat varret. Mutta suurin piirtein jokaisessa on uusi tämmöinen lehtivana. Joten en mä ole nyt miettinyt niitä. Lähtee katkomaan noita vanhoja. Hän on vähän tämmöinen meneillään oleva prosessi. Sí, voy.
Hienon yksilön ja
kurkussa. Kirjoveega on siis tämmönen, että sen lehdet on tällaiset kirjavat. Ja hän on musta oikein nätti kanssa. Samasta syystä hän tuli meille tuolta äidin hotellista. Äiti on kasvattanut hänestä ison ja hienon. Hänkin vaikuttaa tällaiselta vähän köydöstävältä kasvilta. Täällä on, mä en tiedä näkyykö se, mutta tämmönen yksi paksu varsi, josta on kasvanut useita tämmöisiä pienempiä varsia. Hän näyttää ainakin kovasti köydöstävältä ja kasvaa aika samalla tavalla. Eli siinä eroaa tosta viirveekasta, koska käsittääkseni viirveekka ei köydöstä. Tähän on upea ja hän pukkaa paljon uutta leeteä. Tällaisia babylehtiä täällä alla. Tuolta vähän näkyy babylehti. Ja hän vähän eikä roikottaa tätä yhtä. Mut se varmaan joutuu siitä, että täällä ei oo. Mä täytyy ehkä vähän lisätä tänne multaa. Tähän on juuri lisännyt tänne monta uutta lehteä. Ne on nyt vaan kaikki auennut. Niin mä en tunnista. Tuolla on yksi. No niin, se on mukavasti piilossa, mutta sellaisia, jotka vähän ehkä kiukustuu tuosta siirtämisestä ja joutuu ulos ja autoon hyökytettäväksi. Tämä on muuten hyvä, kun mä puhun näille tässä nyt samalla ikään kuin, kun kasvitaan tarvii hiilidioksidia, biologia ja no, yhteyttäminen. niin. Ehkä he tykkää, kun mä vähän tälleen höpötän heitä. Tän ei pitänyt olla asuttelu-video. Asiallinen video. No niin, takaisin siihen linjaan. Mutta joo. Nää ehkä hakee vielä vähän paikkaansa nää kaverit täällä meillä. Ei oikein mahdu tänne mun kasvipyhättöön. Tää ei nyt ihan näy, mutta siis mulla on suurin piirtein kaikki kasvit tässä yhdessä nurkassa. Mä nyt rajasin sen niin, että täällä on tää kiva pieni kynttilä. Tai lyhyty tuolla. Täällä on muuten nää tikkaat on kanssa mun vanhempien tekemät. Mä oon niin kiitollinen mun vanhemmille, kun ne saattaa mennä kodin sisustusta. Ja ihan kaikesta.
vastasi, enjoy. Hän saa mennä takaisin amppeliinsa. Okei, seuraava kaveri. On niin massiivinen, että hän ei mahdu kuvaan. Hän on tämän näköinen. Hänet sekoitetaan aika usein. Mä en tiedä,
silloin saat